Hyvää pikkulauantaita, päivällisen tekoa, samoja paskaruokia nämä ovat tässä ollut tämän viikon melkein, jos taas ensi viikolla tekis jotain muuta. On tätä riisiä vielä tässä vanhaa. Nämä tässä paistellaan taas. Rupee tämä hyvä öljykin loppumaan. Mitäs öljyä tämä nyt oli? Tämmöstä on muuten ihan hyvä öljyä paistamiseen. Mitäs tässä lukee? E-vitamiiniakin on, katsokaan siitä, mitä se sisältää. Missä tämä on tehty, en tiedä. No, olkoon missä on. Hyvää makua antaa kyllä. Loput riisit täältä joukkoon. Jaksaa. Minne vaan kaikki saatana. Pääsee eroon. Päästöhän ensi viikolla tehdä vaikka soppaa vai makaryllia. Jotain muuta välillä. Pitäis panna suolaa lisää. Näin. Tänne pitää vähän levyä. Siinä moi! Ilma on hieno siellä ulkona. Aurinko vielä paistaa. Pääsisköhän sitä jo mökille viikonloppuna käymään. Saapi nähdä. Tarjoulu pelaa. Noin. Soppaakin olisi vielä siinä. Eipä täällä nyt oikein mitään enää ole. Ei viitti kauppaa enää lähteä. Huomenna on jo torstai. Taas Lidlissä kävis joku päivä. Ensi viikolla. Näihin tuttuihin ruokakuviin täältä taas tähän. Puhuta kun nautiskelemaan.